vaan kaikille, ketkä on taas uuden videon pari eksynyt. Ja tervetuloa Pornaisiin Isohelson tilalle, jossa järjestetään tänään Juha Salmisen leiripäivä. Täällä ollaan, mä oon just tullut. Mä heräsin vähän myöhässä aamulla. Mun piti olla 9 aikaa täällä, että mä saan kuvailtua, kun porukka laittaa kaikki kasaan. Mut kuinka kävikään, mä olin eilen kuvaamassa Enduroelämään jakso 5. Vantaalla ja siellä meni 9-10 tuntia. Joten vähän väsytti illalla, nukuin vähän pommiin. Mut nyt ollaan täällä, katsotaan millainen päivä täällä tulee. Tosi paljon porukkaa, joten uskon, että hieno päivä. Vähän sumunen niin kuin näkyy, mutta mitä se haittaa. Tänään aloitetaan moottoripyörällä ajamisesta ja katsotaan. Mä otan vähän fiiliksiä kaikille täältä. Kyselen, että miten niillä menee ja muuta, mutta pääsääntöisesti tää on vaan tällainen vlogityyppinen, missä mä oon vaan täällä vähän mukana katsomassa, että millainen tapahtuma tää on. Jos vastaisuudessa tulee, niin tiedätte esimerkiksi, että kannattaako lähteä. Mut hei, ruvetaan tsekkaa, mitä täällä kaikkea tapahtuu. Dori, nyt ollaan Kotarin leirissä ja tässä olisi Julle. Hei, mikä meininki tänään? Hyvä meininki. Täällä on yllättävän paljon porukkaa paikalla ja aika semmonen perus mantsa fiilis nyt, että hienoa, että tämmösiä yhteisajoja ja tämmöstä niinku enduro-yhteisöllisyyttä on vielä olemassa. Niinpä, siis mäkin meinasin, kun mä tulin tähän, mä eka meinasin, että ei oo varmaan paljon, kun keli vähän katoin, mut sit kun tuli tähän, niin tää on ihan täynnä auto, että on täällä varmaan niinku joku 70 henkeä ainakin on ajamassa. On, että kyllä oli, itekin mietin, kun tänne lähdin ajelee ja laitoin pyörät kyytiin, että tuun tänne esittelyä pitää, että jaha, että esitelläänkö 5 vai kuinka monelle, mut heti kun tähän tuli, niin täällä oli jo kurimmat on tullut tosi kaukaakin, että niin täällä oli hyvä meininki heti. Niin, että kohta joutuu hakemaan pyöriä lisää, että menee kaupaksi. Niin. Hei, katsotaan millainen päivä tulee, uskotaan, että ainakin hieno päivää. Koettakaa te esitellä pyöriä. Niin. Näin tehdään. Ja hei, viimeinen kysymys. Kisamakkara, ketsupilla vai sinapilla vai molemmilla? Aina sinappi. Erittäin hyvä vastaus. Kiitos. Hyvä. Hei, nyt meillä on Hovi Jani täällä, järjestävä henkilö. Kyllä. Nytten matkassa. Hei, hieno tapahtuman olette järjestänyt. Ainakin nyt jo tässä niin paljon porukkaa. Päivä on vasta alulla. Nyt tässä vaiheessa on hyvä sanoa, että on hieno tapahtuma, niin, kun ei tiedetä yhtään, mitä tapahtuu vielä. Niin, ja kohta kaikki menee pieleen. Niin, just sit näin. Se on siinä. Just näin. Mut hei, oikeesti hieno tällä, että mistä lähti idea järjestää sitten tällainen? Niin no, varmaan siis Salmisen Juhan kanssa ruvettiin puhua sitä, että millä saadaan ihmisiä vähän harrastamaan, kun näette nyt, eihän nää nyt ole tämmösiä ihan ihanteellisiä kelejä ja valtaosa tykkää jäädä tuonne kotiin nukkuun vaan näillä keleillä, niin ajateltiin, että tehdään jotain yhteistä, että saadaan harrastajat liikenteeseen ja nyt ainakin näyttää siltä, että onnistuttiin siinä. Siis on nimenomaan just se, että täällä on paljon porukkaa, että niin kuin moni on ainakin löytänyt tän, niin se on positiivista, että sit jos täällä olisi ollut vaan 5 kuljettajaa ja nähnyt hirveän vaivan, niin kyllä, sit se on näin. Vähän sellainen, tulee huono fiilis siitä. Se on just näin. Mut hei, katsotaan miten päivä tulee menemään ja vielä pikainen kysymys, juu, sulle varsinkin. Kisamakkara, ketsupilla, sinapilla vai molemmilla? No ei missään nimessä ketsupilla, et sinapilla. Hyvä, nyt meillä on nyt 2 sinappimiestä. Jes, kiitos paljon. Kiitos paljon. Kisamakkara, sinapilla, ketsupilla vai ei mitään? Sinapilla. Erittäin hyvä. Kiitos. Noni, nyt me ollaan löydetty täältä Pölläsen Sami. Terve. Terve. Hei, miten menee? Kiitos, hyvin. Tää on aika hieno ajotapahtuma täällä teillä. Joo, tää on hauskaa on se, että tosi paljon tuli porukkaa. Ei osattu yhtään arvioida, että paljon tänne tulee. Ja keli tietysti vaikuttaa teillisiltä asti jännitettiin, että kuinka paljon saattaa ajaa. No nyt ei saada yhtään.
Joo, no siis nyt vaikuttaa ainakin, että tällainen ihanteellinen keli silleen, että just se, että jos sataa, niin sit sit on ärsyttävää noita rasteekin, kun sä pyyhit laseja koko ajan. Kyllä. Eihän tää märkyys haittaa niin, kuin, niin paljon kuin se sade sitten. Hei, mitä odotuksia tältä päivältä? Onko jotain sellaista? No silti, toivottavasti kaikille olisi niin kuin kiva ja kaikki oppis jonkun jutun. Että tässä nyt on 4-5 eri aihetta, mitä koulutetaan, niin eihän tämmöisen koulutuspäivän aikana oikeasti kauheasti pysty omaksumaan kovin montaa juttua, eikä pysty harjoittelemaan niitä asioita, mutta sellaisia ihan perushommia, että miten saadaan keula menemään jonkun ojan yli ja tukin yli, ja miten jossain mäessä esimerkiksi, jos jäädään kiinni, ettei välttämättä ekana kannata niin kuin rupea työntämään, vaan voi kokeilla ehkä, että lähtisikö se siitä. Ja... Joo, ja toikin on hyvä asia käsitellä, että monesti mäkeä vaan ajetaan silleen, että mennään ylös, mutta sitä, että jos siihen jää kiinni, että miten siitä, että koska se on monille kans niin kuin hakuses, kun näkee, että moni koittaa sellaista paikkaa lähteä ylöspäin, mistä sä et voi lähteä tai hypätään liian aikaisin pyörän päältä pois, että sellaisia niin kuin, että... Just näin. Ja sitten ihan niitä perusasioita sellaiset, kun sä niin kuin näet, että joku mäki tossa on, niin kannattaa kurkata sinne ylös. Joo. Eikä ihan vaan pelkkää etulokari. Ja sitten kun siellä on porukkaa eessä, niin mitä sä sitten teet? Ja... Joo. Niin tällaisia juttuja, ihan perusasioita. Ja sitten niin tietysti vähän pyörän tekniikkaa ja pyörän pesemiseen liittyviä asioita puhutaan tuossa päivällä. Ja otetaan vähän makkaraa ja... No perusasiat on niin tärkeitä. Näin se. Hei, vielä tuohon makkaraan liittyy kysymys. Mä oon kaikilta kysynyt. Kisamakkara sinapilla, ketsupilla vai molemmilla? Sinapilla. Ai että, säkin kuulut siihen hyvää kastia. Kyllä. Mielestäni sanoi, että ei mitään. No joo, erikoismiehiä. Mut hei, kiitti sulle. Kiitos. Jodi, hei, tällä kertaa vähän jutellaan Helstenin Antikaa. Terve. Morjesta. Sä oot nyt eksynyt toiseen vlogiin, et nyt ei omalla kanavalla. Joo, mä oon vieraileva. Mulla on vähän toi vlogiura jäänyt tossa. Mä oon huomannut, että se on pikkusen hiljentynyt. Meinaatko tehdä kuitenkin videoita? No, videoiden tekeminen on kivaa hommaa, mutta jotenkin on vähän ollut motivaatiopuutetta tossa, että... En mä tuomitse, mutta... En mä nyt lupaakaan, että mä teen. Niin, eli ehkä vähemmälle jää. Joo, on jäänyt ja varmasti ei se sellainen enää lähde niin kuin lentoonkaan, mutta joo. Katsotaan. Ehkä tulee, ehkä. Me jäädään jännityksellä odottaa sitä. Mut hei, mitä tänään luvassa? Sulla on rasti, mitä sä pidät ja... Joo, me ollaan täällä Salmisen Juha ajopäivällä ja tässä olisi tämmöstä vähän kivikkoa ja tukiylitys tiedossa. Juha pyysi pitää rastia tänne näin. Ihan mukavaa ja mukavasti porukkaakin tullut. Että... Oo, siis se on, kaikki on sanonut nyt sitä, kenen kanssa jutellut, että paljon on porukkaa, että yllättänytkin vähän näin paljon tänne. Mutta on se totta kai, niin kun tänne on helppo tulla, että kaikki lehentilaajat sun muut niin pääsee tänne, niin se on niin helppo periaatteessa. Ja tää on tämmönen mukava NS-kauden päätös, vaikka kolmin vielä kärmekuusta onkin, mutta ehkä täältä saa oppeja sinne. Niin, ja musta tuntuu, että kukaan ei ehkä ihan sinne reenaa silleen. Ehkä on jotain, mutta pääosin ei sitten. Niin. Mut hei, vielä viimeinen kysymys. Kisamakkara, ketsupilla, sinapilla vai molemmilla? Ilman? Joo, mulla on joku ihan ihme häiriö täällä. Mä en pysty syömään kumpaakaan. Okei. Tää yllätti. Mä meinasin, että kukaan ei sitä ota, mutta mä lisäsin sen vaihtoehdon. Mut hei, katsotaan mitä päivä tuo tullessa. Yes, kiva, kiitos. Kiitti. No niin, nyt Jari. Kisamakkara, sinapilla, ketsupilla vai molemmilla? Molemmilla. Ensimmäinen tänään. Okei, kiitos. Aleksi Juukola, kisamakkara, sinapilla, ketsupilla vai molemmilla? Molemmilla. Okei, säkin kuulut tähän kastiin. Mä hyväksyn tänne. No kiitos. Niin. Thank you.
niin, nyt meillä olisi leiripäivästä ekapuolisko takana. Meillä on A-luokan kuljettaja Dick Bergman tässä. Moro. Moro. Miten on leiripäivä mennyt? Aika haastava, aika liukas. No ainakin äsken näytti haastavalta, kun oli tuolla mäkeereen. No mut tuli ylös kuitenkin. Se tuli ylös. Ei niin puhtaasti, mutta. Mut ei silloin väliä, kunhan ylös pääsee. Niin. Miten hei, sä oot nyt A-luokan kuljettaja kuitenkin, kun täällä pääsääntöisesti aina on harrastajia tällaisia leirejä, niin tykkään tää, että tällaisia leiripäiviä on. On tää ihan hyvä, niinku harvoin ehkä tuli silleen ite lähetty ajaa noin mahdotonta mäkeä kuin mitä äsken ajettiin. Niin, eli hyötyy tällaisesta leiristä niin kuitenkin. Niin on, kyllä on. Ja sit just kun joku Salminen näyttää vähän malliin, niin... Niin, niin siinä on niinku siin jotain, mistä oppiikin sitten. Oppii niin. Kyllä siitä. Joo. Eli kaikkea hyötyä tällaisestakin löytyy sitten. On, kyllä. Joo. Kyllä joo, on tää nyt mukavaa tälleen. Niin, tässä on ainakin se, että saat porukas niinku tehdä, ettei tarvi niinku yksin ajella. Niin. Että pääsee niinku hyvää porukkaa ja tällaiseen enduroilmapiiriin treenaamaan. Niin just. Mut hei, vielä viimeinen kysymys, mä oon kaikilta kysynyt. Kisamakkara sinapilla, ketsupilla vai molemmilla? Vai ilman? Ihan kokonaan ilman. Ihan kokonaan ilman? Sä oot toinen, kuka sanoo tän tänään. Tää on joku mystinen juttu. Joku toinenkin ymmärtäis. No helsteeni. No niin. Se on joku mantsamiehen juttu. Se mut on. Hei, mukavaa loppupäivää. Kiitos. Sitten. No niin, nyt oltais tässä ja meillä on Hyypiän Sami. Terve. Terve, terve. Millainen hei leiripäivä oli? No mulle, kun me olen tällään harrastelija, niin. Hyvän keli harrastelija, että vähän oli kylmä ja vetistä, mutta olen ihan tyytyväinen, että lähdin mukaan. Ja kiitos, niin. Kiitos Salmisen Juhalle kutsusta. Ja yksi hyvä puoli, että ei tarvitse pestä pyörääkään, että pyöräkin saa lainaksi täältä. Niin mä katsoin vielä, että se helpotti, että sulla oli enduropyörä onneksi eikä rossipyörää, niin no sekin joo. On mukavaa. No niin. Joo, kyllä kokemukseen ihan hieno kokemus, että en oo tuolla mettässä hirveästi ajellut ja en mä nyt osaa sanoa, että iskis minun nyt joku enskakärpänen tästä. Niin ettei vielä ainakaan tunnu siltä, että tuut huomenna uudelleen tänne. No ei ehkä tunnu, että toi reittikin meni sen verran. Oli sen verran vetinen ja kurane, että ei ehkä huomenna kannata tulla uudestaan. Joo. No mutta ainakin oppii jäi sitten. Ja nyt näkee, että millainen laji niin kuin sitten enemmänkin tällaisessa vähän huonommassakin kelissä. Niin. No kyllä joo. Että kyllähän tuossa oli hieno katto, jotka osas vähän ajaa, kun tuolla on kivikkoa ja muuta, että miten hienosti siinä mennään. Että en itse kyllä olisi hirveästi ei ole luottamusta mennä tuolla heidän kivikkoon vetämään, mutta oli hieno päivä. Joo, mut hei, hieno kuulla, että tykkäsit, niin ei muuta. Kiitos sulle. Kiitti. Dori, meillä olisi nyt täällä Petrus ja hei, moro. Miten moro. Leiri meni? No oikein mukavasti, että tuli tehtyä semmosia juttuja, mitä ei välttämättä kotona reeneissä tulisi tehtyä. Että tavallaan pääsi vähän semmoista erilaista reeniä ottaa. Että kotona tulee monesti just niinku samaa reittiä, samoilla linjoilla paljon ajeltua, niin täällä tuli just ehkä rupesi sitä, että aina pitäisi kotonakin ajatella, että koittaa vähän eri paikkaa ja se saattaa löytyä sitä uuttakin. Niin sehän reeneissä just on tärkeetä, että sä pystyt aina ajaa samaa polkua, mutta se, että sä niinku kisojakin varten sä kokeilet ajaa eri lailla, koska eihän siitä ole mitään hyötyä, että sä osaat vaan sen oman pätkän tosi hyvin. Eli leiristä oli paljon hyötyä. Oli sulle. Ja niinku tosi mukava tälleen, että kun ei nyt hirveästi muut ollut. No viikon päästä supercrossit, mutta tässä oli tälleen vähän vapaampaa, niin tuolla sitten hieman tänne etelään treenaamaan. Joo, ja sullekin näytti mäessä olevan ihan tarpeeksi touhuttavaa. Joo, kyllä siinä oli tekemistä. Niin, eli pahojakin paikkoja löytyy. Kyllä. Et joutui itteensä vähän yrittämään. Joo, ja se oli mun mielestä niinku tärkeää, aina kun tulee leirille, niin vähän se ylittää itteensä. Ja silleen jää semmonen fiilis, että tänään mä tein jotain niinku uutta ja mitä ei kotona tulisi tehtyä. Niin, ja täällähän on hyvä itseä niitä rajoja, varsinkin kun sä saat ammattilaiset sitä neuvoa, niin siitä on helpompi kokeilla, kun sulla on ne vinkit kyllä. Siihen, että sä voit kokeilla. Niin. Mut hei, kiitos sulle kyllä. Haastattelusta. Kiitti. Eero Remes, tänään kouluttamassa täällä. Mitä fiiliksiä jäi? Ihan hyvät fiilikset. Kelikin oli ihan kohdalla, ettei sitonut vettä eikä ollut hirmu kylmä niin. Ja ihan mukava päivähän se oli. Että toivottavasti oli jotain hyötyä noille harrastajille ja miksei kisakuskeillekin. Niin. Ja ainakin itse uskon, että on hyötyä, varsinkin nyt kun oli märkää, niin se on vähän haasteellisempaa. Että aina jos kuivalla, niin siinä ei ole ehkä niin paljon haastetta. Että nyt kun on märkää, niin joutuu enemmän testaamaan niitä asioita, mitä niin te kouluttajat sitten sanotte. Niin. Joo, näinhän se on. Että ihan hyvät tai ideaaliolosuhteet oli siihen, että pystyi koittamaan paljon eri juttuja. Ja
ja sellaisia, mitä itse on todennut hyviksi ja niitä pystyy sitten ehkä vähän eteenpäinkin antaa. Joo, ja ainakin moni, mitä mä tuossa juttelin, niin kaikki sanoi, että jotain on niin kuin jäänyt mieleen jokaiselta pisteeltä. Että niin kuin, ja sehän on se pääasia näitä juttuja, että oppia jäisi jotain sinne omaan reenaamiseen, sit, mitä voi hyödyntää. Joo, se on ihan hyvä. Hyvä justiin tällaisessa, niin pystyy, kun on monta kouluttajaa ja jokainen antaa vähän omia vinkkejä, niin pystyy sitten harrastajat hakemaan niistä ne itselleen sopivammat. Niin, ja sitähän se just on, että niin kuin jos joku sanoo jotain, niin ei välttämättä sitä täydy kokeilla justiin, vaan niin kuin etsiä se oma, että niin kuin, koska ei ole, tässä lajissa ei ole yhtään oikeaa tapaa tehdä jotain. Näinhän se on, että tosiaan hyvä oli eri kouluttajat joka pisteellä, niin pystyvät sitten sieltä hakemaan ne omat jutut. Joo. Ja hei, vielä loppuun. Mä oon kaikilta kysynyt. Kisamakkara, ketsupilla, sinapilla vai molemmilla? Pelkkä ketsuppi, niin pelaa aika hienosti. Okei, kiitos. Kiitos. Nyt meillä olisi täällä ihan tapahtuman järjestäjä, Juha Salminen. Miten meni päivä? Tai leiri kokonaisuudessaan? No, leiri meni kokonaisuudessaan hyvä. Että niin kuin leirin henkeä oli, että ei ollut mitään ilmoittautumisia eikä sen kummempia jännityksiä siinä. Että tulee paikalle, ketä tulee ja näin päin pois. Ja tuli 55 kuskia, tosi hyvä määrä. Siis se yllätti mutkin tänne, että kun mä tulin, että parkkipaikka on niin kuin ihan täynnä. Että täällä on näin paljon kuskia. Niin mä meinasin, että mitähän mä en kuvaamaan täällä edes, kun on niin paljon porukkaa. Niin. Kyllä. Mutta toi oli kans niinku hienoa, että tää oli tällä sai tulla ketkä halus ja niinku et on velvollinen, että voit vielä aamulla vähän sitten niin kattoa ja muuta, niin oli mukava. Ja ainakin mitä mä juttelin tossa noitten leiriläisten kanssa, ketä oli ollut, niin sanoi, että oli niinku hyvää opettamista ja paljon jäi niinku mieleen ja muuta, että oli niinku hyötyä. Kyllä, joo, ei siinä mitään, meillä oli tosi hyvät coachit ja sai vähän pikahälyttää, koska niin kuin mä sanoin tossa, kun ei tiennyt yhtään kuinka moni tulee. Niin sit loppujen lopuksi alkoi vähän tuntua siltä, että ei hittolain, että sitä voitais porukkaa tullakin aika paljon. Että saatiin vielä sit, pojat saatiin lähteä vähän niin kuin talkoon hommina lähti mukaan tähän. Niin oli tosi hyvä juttu. Ja tämmöstä tää syksyllä on. Tämmöstä vähän rämpimistä ja kaikkea. Että siitä vaan tehdään niin kuin mielenkiintoista, niin ei sen kummempaa. Niin ja mäkin just puhuin Remeksen kanssa tossa. Toisaalta hyvä, että oli sadekeli. Se on taas ihan erilainen. Siinä on kuitenkin vähän haastetta enemmän, niin siinä on leiriläisillekin niin kuin enemmän sit tekemistä. On joo, että se tuo ihan lisähaaste ja sitten päivän mittaan reitti koko ajan muuttuu. Et se ei ole ihan sama mitä aamulla ajetaan, mutta niinhän niin se tulee näin syksyisissä kilpailuissa muutenkin. Joo. Mut hei, kiitoksia, että järjestitte tällaisen. Oli hienoa olla kattomassakin. Kiitoksia. Kiitos. Hyvä, että tykkävät. Yes. Hyvä. Kiitos. Lari, kisamakkara, ketsupil, sinapil vai molemmin? Sinapi. Erittäin hyvä vastaus. Kiitos. Dodiin. Se olisi päivä pulkassa ja niin kuin näkyy, varikkokielkale ei ole tyhjentynyt aika paljon. Tää oli ihan tän aamulla, mutta nyt porukka on lähtenyt ja siis älyttömän mukava päivä. Tykkäsin olla siis kuvaamassa, vaikka en nyt itse päässyt ajaa, niin oli tosi hauska nähdä. Ja sitten itsekin tuli kuunneltua jonkun verran tossa niin kuin noitten oppeja, niin sitten siitä tuli niin kuin sellaiset, että hyöty kanssa tästä, et ei ollut ihan turhaa. Mut hei, mä en tiedä, tästä videosta tuli mahdollisesti tosi pitkä tai ei, ja toivottavasti mun kyselytuokio kisamakkarasta oli ihan hauska. Se oli vaan jostain päähänpistona tuli, mutta välitään, että jotain hauskaakin näillä videoilla tehdä. Mut hei, kiitoksia paljon, että katsoitte tämän videon tänne asti. Jos tykkäsit ja haluat muutenkin tietoa, koska mut tulee videoita, niin tilaa kanava. Sä voit tehdä se tuolta alhaalta, ja jos tykkäsit, tykkää, jos et tykännyt, voit laittaa peukku alaspäin, mutta me nähdään seuraavan videon parissa. Se on